Töissä muun muassa, niin joskus joku juoksee perässä ja huutaa rouva Jukuri, rouva Jukuri. Että ei omaa nimeä tunneta, mutta leima on lyöty. Istuin ihan kiltisti paikallaan, en edes uskaltanut taputtaa, kuuntelin kun muut möykkäs siinä. Ja sitten seuraavaa peliä mä sitten jo uskalsin ruveta taputtamaan ja sitten mä löysinkin itteni sieltä rummun vierestä jo huutamasta, karjumasta ihan täysillä. Ja jotenkin se vaan vei silloin heti jo mukanaan. En osaa selittää sitä, mutta se oli niin mahtava tunne. Se vaan iski, en tiedä. Se on mahtavaa kuulua niin kuin johonkin tuonne ja kannustaa. Ja sitä on vaikea selittää. Se on suuri rakkaus. Niin kuin ne olisi omia poikia, kun ne lähtee tulemaan siihen kaukaloon ensinnäkin. Ja en tiedä, se on hirveän vaikea sitä niin kuin selittää sen tarkemmin, mutta se on semmoinen joku yhteenkuuluvaisuuden tunne ja semmoinen. Ja sitten se porukka, miten paljon on tullut niin kuin ystäviä sieltä fanikatsomosta. Et niitä on tullut tosi paljon niin kuin tämän 10 vuoden aikana ja meillä on myös semmoinen hyvin tiivis niin kuin yhteydenpito ja kaveruus näiden muiden fanien kanssa. Jukurit merkitsee mulle, voi sanoa, että terveyden, läheisten ihmisten ja työn jälkeen niin tulee seuraavana. Eli se on mulle aika iso osa elämää. Ja sitten se on hyvä paikka rentoutua, jos joku oikein pännii päivällä töissä tai mikä tahansa asia, niin sitten kun pääsee karjumaan ja huutamaan sen kaikki siellä pihalle, niin se on semmoinen hyvä juttu kanssa. Tietysti kun siellä tulee maali, niin sehän on ihan mahtava tunne. Mutta sitten siellä on myös surun kyyneleitä tullut joskus, kun on hävitty joku tärkeä ottelu ihan esimerkiksi Vaasan Sportille, niin silloin mä muistan, mulla tuli itsellänikin itku, kun mun lapsenlapsi oli katsomassa sitä peliä, missä hävittiin Vaasan Sportille. Ja kun se lapsi pillahti itkemään, niin mä itkin myötätunnosta. Mutta se kun saa nostaa hanskat kohti kattoa ja karjua sydämen kyllyydestä. Ja meillähän on tapana, että me kannustetaan alusta loppuun asti, vaikka oltaisiin tappiolla, niin viimeiseen sekuntiin asti me huudetaan ja riemutaan mukaan. Mutta joskus niin ottaa pannuun suoraan sanoen ja sitten tietenkin jos joku niin sanottu selvä peli hävitään, mikä piti voittaa, niin kyllähän sieltä niin kuin lähdetään suupilleet alaspäin pois. Heikekirja lähti siitä, että silloin just 2004, kun en ollut vielä käynyt niissä, tai olin käynyt niissä muutamassa pelissä ja sitten rupesin miettimään, että kun mä tykkään niin kuin näprätä ja leikellä ja liimailla ja tehdä kaikkea sellaista, niin mä ajattelin, että pitäisiköhän ruveta keräämään noita, mitä löytyy kaikkia lehdistä ja laittaa kansioihin ja antaa vaikka kauden lopussa Jukureille se kirja. Ja meinasin ihan omakustanteisesti sen ensin tehdä, mutta sitten meillä 2005 perustettiin Sarvisklubi, niin mä esitin sinne, että käykö, että Sarvis maksaa viulut, niin mä rupean tekemään sitä ja siitä se vaan lähti. Ja nyt on 10 vuotta sitä tullut. Kaikkiin mahdollisiin vieraspeleihin, niin vaan ikinä Sarvisklubi tekee fanimatkan, niin sinne on aina, minun ja Pekun nimi on yleensä aina ensimmäisenä listalla. Ja sitten se pitää vaan sovitella, että sinne varmasti pääsee. Töiden puolellehan pääsee kyllä ihan helposti, kun teen niin kuin päivätyötä.
Ja 10 000 kilometriä viime kaudella oli joko fanibussissa tai sitten omalla autolla. Niin tuli istuttua ja kuljettua. Olisikohan niitä ollut joku parikymmentä viime vuonna. Vierasotteluita ja sitten kotipelit vielä päällä. Että kyllä on tullut halleja kierrettyä. Jos laskee, että ollaan 10 vuoden aikana reissattu jonkun verran niin kuin tällä Sarvisklubi näillä fanimatkoilla, niin ne kun lasketaan ne kilometrit yhteen tämän 10 vuoden aikana, niin Peku laski, että me oltaisiin 1,5 kertaa käyty maapallon ympäri. Ihan pakottava syy, jos on joku, että on kuumeessa tai joku sellainen meno, mitä ei pysty niin kuin millään lailla perumaan, niin sitten kotiottelu jää katsomatta, mutta pääsääntöisesti niin voi sanoa, että kaikki ottelut tulee käytyä Kalevankankaalla.